Iskä on tullut yötyöstä kotiin. Ei saa millään muulla asialla häiritä kuin tärkeälle. Onks ymmärretty? No juu juu, isi. Tarkoitatko se niinku edellistä yötä vai seuraavaa vai? No edellinen tietenkin. Me katsoo vaikka sun lempiohjelmaa. Iskä nukkuu nyt. Okei, isi. Perkeistä. Huff. Mikä nyt? Mistä sä tiesit, että mun lempiohjelma Reppuheppu tulee oikeesti telkkarista nyt? No en tiennyt. Nyt oikeesti, muksu. Et häiritse mua enää millään asialla. Onko selvä? Joo, no en tietenkään. Kiitos. Hetkinen, mikä toi ääni on? Muksu, mikä ääni sieltä tulee? Ai toi liplatus. Se on meidän vesiputki, joka pamahti puoli tuntia sitten rikki. Mitä? Herra jestas, muksu, miksi ette tullut kertoa mulle? Sä itse sanoit, että mä en saa häiritä sua enää millään asialla ja mä olin herrasmies, muksu, ja pidin sanani enkä häirinnyt. Totta muuten. Hyvä, muksu. Hyvin toimittu. Niin, ja saahan mä sen sun suklaalevyn palkinnoksi tästä sanojen pitämisestä. No, kyllä sä saat. Jaa, no kiitos, kun mä oon melkein jo kokonaan syönyt sen.